Tällä leirillä on niin kivaa. Niin, mitäs sanot, Max? On ihan samaa mieltä. Mennäänkö sisälle? Ok, tähän oli vapaa tunti. Joo, mennään vaan. Tunny, hop hop. Hei. Ai moi. Moi. Voiko sä hoitaa tän äkkiä? Joo, kyllä mä kai voin. Tuossa vaan tänne. Okei. Okay. Sä oot kyllä ihan sikahyvässä kunnossa. Sit varastaa sitä. Joo. Mihin mä laitoin ne sun suit? Hyvä. Nyt kyllä lähetään. Älä sit kerro kenellekään. Mitä ottais mukaan? Ainakin riimu on ihan tarvittava. En mä kai muuta tarvii. No, mennään. Tuu. Mennään. Nyt mä vien sut. Hei, missä se on? Apua! Missä Milla on? Missä Minni on? Missä Sarita on? Mikä ne on kadonnut? Eikä sitä on varastettu.